Terve vaan! Ja tervetuloa meidän How to Drift Car ensimmäisen tuotantokauden viimeisen jakson pariin. Ja nyt näin heti kärkeen tällainen poikkeuksellinen asuvalinta. Mulla on ihan syy pitää tällä hetkellä tällaista juhlavaatetusta. Tässä kävi syksyllä sillä lailla, että semmonen organisaatio kuin Drift Madness, Jaakko Haukka tuolta Haminan suunnalta, on järjestänyt nyt jokuisen vuoden verran näitä meidän niin sanottuja höntsädrifting-tapahtumia. Eli tuo niin kuin grassroots-harrastajille varsinkin hyvin pitkälti mahdollisuuden tulla matalalla kynnyksellä ihan vaan pitämään radalle hauskaa, ei ajamaan kilpaa, vaan nimenomaan pitämään hauskaa ja harjoittelemaan meidän lajin lähtökohtaa, eli autohallintaa. Ja syksyllä tosiaan kävi sellainen hieno homma, että tällainen Suomessa joka vuosi jaettava Falkenin kiertopalkinto, joka jaetaan aina niin sanotusti lajin parissa ansioituneelle ja paljon tekevälle henkilölle huomionosoituksena, kunnianosoituksena, niin Jaakko ja Drift Madness sai tänä vuonna kyseisen palkinnon ja haluamme onnitella Jaakkoa niin kuin erittäin paljon tästä ja todeta se, että ei olisi voinut mennä parempaan osoitteeseen. Kiitoksia kaikkien harrastajien ja myös meidän puolesta siitä, että teet pyyteetöntä työtä meidän harrastuksen ja meidän lajin eteen. Olemme sinulle hyvin paljon velkaa. Ja kaupallinen tiedote tässä kohtaa. Näitä vaatteita pystyy tilaamaan Jaskalta hänen verkkokaupastaan. Osoite tässä alla. Ja ei ole kyllä parempaa lippalakkia omassa molopäässä ollut. Tunteilut on hoidettu. Niin nyt lähdetään sitten perkaamaan tätä meidän autoa. Elikkä nyt ollaan ajettu, niin kuin edellisistä jaksoista on huomattukin, niin me ollaan päästelty nyt sitten Pesämäkeä, me ollaan päästetty Lapuaa tällä autolla. Jiri on päässyt hyvään tuntumaan tämän Aihion kanssa, sanotaanko näin. Hallittavuus on yllättävän hyvä, ollakseen tällä hetkellä täys raakille vielä. Ja yksi suuri asia, mikä niin kuin ainakin allekirjoittaneen ehkä yllättääkin jollain lailla, on seuraava. Elikkä suurin yllätys on mun mielestäni se, ainakin monelle vissiin ilmeisesti, mitä on saanut kuunnella juttuja tässä kesän aikana, että meillä on edelleen toimiva moottori. Elikkä se on ihan napista käyntiin. Elikkä niin paljon kun me koitettiin antaa sikaa tälle vehkeelle tuossa viime Lapualla, niin kone toimii edelleen aivan kuin ajatus. Meillä on joku 1,4 paaria siellä ahtoja ja jonkun vähän alta 500 heppaa on otettu voimaa pihalle. Nyt on ja muistaakseni 580. Olisiko hevosia ollut joku 470, 480. Boostkatti heitti 1,6 muutaman kerran tuolla Lapualla ja kone sai kyllä ihan niinku riittävästi sikaa. Niin nyt voidaan ainakin todeta se, että toi 360 000 ajettu Horstin kasaama kone ei ole mikään aivan maailman löyhin. No, kuka tietää, toinen tämmönen samanmoinen avaamattomana keulille, niin mitä sitten tapahtuu, mutta se, että tämä ei ollut mikään erityisen hyvin pidetty yksilö, eikä muutenkaan niin kuin koneeltaan pieniä öljyvuotoja ja muuta tuommoista on, mutta kyllä se nyt ainakin näin Samin säätämänä näyttää se olevan, että oli jopa ihan ajettavakin. Eli se, mitä me ollaan jouduttu jalostamaan tässä kokeilujen aikana siitä, mitä alun perin ollaan suunniteltu, niin on se, että venttiilikoppa on osoittautunut tämän moottorin heikoimmaksi kohdaksi. Meillä on sulanut 1 koppa. Ehkä 2. Ei ole vielä viitytty kääreitten alle kattoa, mutta toi ahdin on sen verran lähellä muovista koppaa ja se nyt oli vähän niin kuin odotettavissakin, että se ei tule kestämään sitä lämpökuormitusta, mitä tuo säteilee toi ahdin ja pakosarja. Ja Lapuan sponssipäivillä niin meillä suli 1 venttiilikoppa puhki. Ei onneksi päässyt tapahtumaan mitään suurempaa tulipaloa. Laitettiin uusi koppa kiinni ja nyt päästiin sitten vielä yhden kerran kokeilemaan vähän paremmalla lämpösuojauksella. Ja tuolla se nyt tuntui toimivan, vaikka pakopesä oli punakeltahehkunen tuossa Lapualla, niin ei ainakaan näytä siltä, että venttiilikoppa olisi ottanut itteensä. Mutta siihen tulee muutosta. Meillä on semmonen tieto tällä hetkellä, että Jenkkilässä tätä samaa konetta myydään tunnuksella M56 ja siinä on alumiininen venttiilikoppa. Uusi vaan maksaa enemmän kuin painonsa kultaa, mutta
pitää tässä talven aikana koittaa tuolta eBayn ihmeellisestä maailmasta kalastaa joku käytetty. Sitten vesikierto meillä meni osittain uusiksi. Meillähän oli pieniä lämpöongelmia tämän vehkeen kanssa silloin ihan ekana kertana. Ja se syy mikä oli, niin tämä jäähdytysnestekierto ei toiminut ihan sillä lailla kun ajateltiin, vaan meiltä puuttuu alkuperäinen vesipumppu täältä. Ja sitten kun täältä kannesta tulee paluuvirtauskanava, niin se ei ohjautunut se jäähdytysneste tuolta takaa vesipumpulta niin kuin olisi pitänyt, vaan se teki kaasulukkoa koneeseen ja sitä kautta pääsi kiehumaan. Niin mä tein semmoisen muutoksen tähän, että me laitettiin vanhemman M50 alumiininen termostaattikotelo, josta hitsattiin päädyt kiinni. Ja sitten hitsattiin AN16-aset nipat, laitettiin tuohon ilmausnippa. Nyt tämä toimii ilman termostaattia, koska siellä kannessa oleva paluukanava on tulpattu. Siellä on Massey Fergusonin pakkastulppa 32,2 milliä halkaisijaltansa löytyy ainakin IKH-kaupoista. Niin sen sai lyötyä suoraan sen lantin tonne tulpaksi, niin nyt se pääsee niin sanotusti pakkokierrolle koko ajan. Ja meillä on myös alkuperäinen vesipumppu nyt paikoillaan. Orkkis vesipumppu huolehtii siitä, että neste kiertää moottorin sisällä juuri niin kuin se on tehtaanpaappa ajatellut. Ja sitten toi takakontissa oleva vesipumppu, niin sitä ohjataan PVM:llä Ekun toimesta lämpötilan pohjalta niin, että se syöttää meille riittävästi raikasta jäähdytysnestettä sitten tänne koneelle niin, että meillä pysyy lämmöt tasaisena. Ja nyt kokeiltiin tuolla Lapualla. Meillä oli vissiin suurimmat moottorilämmöt, kun Jiri päästi 285 Westlakeillä ihan niin paljon kuin autosta lähti. Noin 7 kierrosta muistaakseni. Mä laskin 7 kierrosta ilman jäähdyttelyjä. Siinä vaiheessa lämmöt oli joku 106-107 astetta. Elikkä niin nyt alkaa näyttää siltä, että jäähdytyspolitiikka on semmonen, että siitä ei tarvitse murehtia. Toki me tullaan vielä tuota takakonttia sisustamaan. Meiltähän puuttuu kaikki ilmanohjaimet ja kaikki koteloinnit Flektiltä ja muuta vastaavaa sieltä Syylärin puolelta. Ne tullaan toki tekemään sinne talven aikana. Mutta se, että se jäähdytyssysteemi niin koki semmoisen evoluution. Sitten se me huomattiin, että ohjaustehostin tulee vaatimaan luonnollisesti öljyn jäähdytyksen. Eli kun tässä lajissa vedetään koko ajan urku auki, enemmän tai vähemmän, niin meillä ei ole nyt minkäänmoista jäähdytyskiedukkaa täällä, edes sitä alkuperäistä puskurin sisällä olevaa kiehkuraa. Tehostimen öljy pääsee vähän kuumenemaan liikaa. Mut se on helppo nakki, siihen tulee nyt joka tapauksessa jäähdytin. Me haluttiin nyt vaan kokeilla ilman. Tämän tyyppisen pakosarjan kanssa, mikä meillä tässä on, niin tämähän on virtausteknisesti todella huono, tämä hukkaportin yhdet tuonne laipalle. Niin siinä jouduttiin käyttämään huomattavasti paljon löysempää jousta. Meillä oli ensin 1 baarin jousi, niin se ei edes 1,6 baarissa vielä alkanut rajoittamaan. Eli nyt meillä on siellä 0,5 kilon jousi, niin se mekaanisesti rajoittaa ahdot johonkin 0,8 suurin piirtein. Ja loppu hoidetaan makkiventtiilillä sitten niin kuin halutaan Ekun toimesta. Mitäs muuta? Oikeastaan ei muuta. Kaikki muu toimii juuri niin kuin on ajateltu. Itse asiassa vähän tosiaan paremminkin kuin mitä ajateltiin. Tämä ahdin tähän moottoriin toimii aika lailla sillä lailla kuin mitä Borgwarnerin Matchpotti antoi ymmärtää. Pikkusen liian yläviree herää siinä jossain 4 tonnin päällä. Koneessahan on rajoitin nyt 6800. Se on vakioventtiilijousilla, tai sanotaanko vakioventtiilikoneistolla näin ylipäätään. Niin ahdetusmoottorissa niin toi 7 tonnia on aika lailla niin kuin maksimi. Kyllä näitä on pyöritelty lujempaakin, mutta se, että jos halutaan koneen kestävän eikä haluta venttiilin kuvia mäntien päälle, niin siinä vaiheessa on viisaampi pysyttäytyä siinä. Uuteen koneeseen toki tulee ihan eri kalusteet kanteen, mutta se on sitten seuraavan tuotantokauden hommia. Sähköinen kaasuläppä toimii kuin ajatus, ei mitään ongelmaa. Mekan kanssa yhteistyössä toimiva DPVX2 hoitaa homman kyllä ihan niin kuin täysin. Sitten tämä, sanotaanko, että vihaamani kapistus, eli tämä Bemarin alkuperäinen imusarja. Mä kirosin tämän alimpaan helvettiin
silloin kun tätä laitettiin ja mä vannoin ja vakuutin, että tämä ei tule kestämään ensimmäistä ajopäivääkään, mutta kesti se. Eli me ollaan ajettu tänne nyt 1,4 ja 1,6 baaria tasasta ahtopainetta, niin kestää, ei vuoda, toimii ihan hyvin, mutta se, että kyllä sitten suuri riski on, jos oikein takatulta tulee, niin kyllä tämä varmaan jostakin kohtaa halkee. Tännehän jouduttiin tekemään disaventtiilille tulppa, eli täältä on disa otettu pois, eli tämä muuttuva pituuksinen imusarjahässäkkä, niin siihen mä tein nailonista ABS-muovista kiekon, mikä on Orenkaalla tiivistetty, todella kaunis, tällainen esteettinen Amish-viritys. Mutta imusarja toimii, eli sanotaanko, että budjettimoottoriin niin ei mitään ongelmaa. Voi käyttää mun mielestäni, ei me ainakaan tuota hajotettua saatu. Täältä näkyy tämä jäähdytyspuoli. Sitä vähän fiksaillaan, tehdään tuolle vesipumpulle kunnon teline, se oli tällainen pikaviritys silloin. Joku on kysynyt tästä paisarista. Siitä voi vaikka kuvata vähän numeroakin tarkemmin, se on ihan Autodogista löytyvä Vaikon paisari. Oli muistaakseni V8-koneisista 500-sarjan E34 ja 7 peräisin oleva. Ja 2 baarin korkki. Toimii hyvin. Ja toi CSF:n 3-kiertoinen syyläri, niin se on nyt kyllä ihan oikeasti osoittautunut niin kuin todella toimivaksi syyläriksi. Siitä ei kyllä niin kuin enää parane. Niitähän saa meiltä. Ja Pierpurin vesipumppu lähimmästä autotarvikeliikkeestä tai mistä nyt haluaakin ostaa. Siihen on tikillä Jiri hitsannut vaan noin AN-nipat, että saatiin letkut kiinni. Ja Megasquirit 3 pystyy PVM:llä ohjaamaan sitä ihan ilman mitään erillisiä kontrollereita tai mitään muutakaan. Se hoitaa homman niin, että sitä pystytään ohjaamaan portaattomasti eri nopeuksilla lämpötilan funktion. Ja sitten vielä polttoainepuoleen. Eli mähän silloin kerroin siitä, että me käytetään sitä vakiotankkia, missä meillä on se AM:n 340 pumppu. Great success. Ei mitään ongelmaa. Ainakaan näillä G-voimilla, millä ollaan ajettu aika tyhjälläkin tankilla, niin ei ole havaittavissa minkäänmoisia rötäilyjä eikä mitään muutakaan ongelmaa, että bensan paine putoaisi. Ja se on pirun helppo tankata tästä orkkisreijästä. Että aiotaan pysyttäytyä siinä myös ensi vuonna. No niin. Nyt kun on käyty läpi sitten sillä lailla pintapuolisesti, että mitä tälle autolle nyt on sitten tässä tehty eri jaksoissa ja nyt sitten tässä läpikäynnissä, niin Protoparts Motorsport How to Drift Car Season 1 finaalijakso tulee tämän jälkeen ja tässä jaksossa tulee vain ja ainoastaan tylsää löpinää siitä, että kuinka paljon tämän auton rakentaminen on nyt sitten tullut maksamaan. Eli me käydään läpi suurin piirtein pointti pointilta, että mitä tämmöisen auton rakentaminen tähän kuosiin, mitä me nyt ollaan tehty. Toki valmiiksi asti, meiltä puuttuu vielä konepellit paikoiltaan, mutta anyways, että mitä tällaisen auton rakentamisen aloitusvaiheessa kannattaa ottaa huomioon, että paljonko sitä rahaa oikeasti menee. Niin se nähdään vielä seuraavassa jaksossa.